No niin, hyvää no aika hyvää iltapäivää kohta, kello yli 12. Tässä on valmiina lähteen pyöräileen, mutta nyt mä voin valita sen, että lähdenkö pyöräileen ulkona vai jäänkö sisälle pyöräileen. Otan kuulokkeet tosta ja pistän musiikit tosta tulemaan ja että jäänkö tähän pyöräileen sitten, kun tässä on nyt kuntopyörä valmiina, ei muuta kuin hypätään satulaan ja lähdetään se rullailemaan sitten. Wow, noin. Nyt meikäläinen seisos istuskelee tässä ja voi tästä sitten rullata mukavasti ja näyttöön tulee heti. Paljon mä rullaan, mitä mä rullaan, siinä on näytön nämä timerit, pulssit, kalorit ja kaikki ja nyt se näyttää, mitä mä rullaan tässä. Niin. Ja täällä on nämä sitten, näistä mä en tiedä, nää nyt toimii, vitonen, kolmonen, kakkosella mä oon rullannut nyt hyvin, kolmonen on aika raskas. Toimii loistavasti tämäkin. Ja nyt on kuntopyörä sitten kohdallaan ja siinä näyttää kaikki nämä systeemit näyttää siinä. Niin. Vai lähdenkö mä sitten tuolla oikealla fillarilla rullailemaan eteenpäin johonkin. Tämmöstä. Nyt tässä voidaan sitten tänäänkin, pitäisikö sitten tässä vaan jäädä kotiin? Pitäisikö kotiin jäädä pyöräileen kuntopyörällä vai ulos mennä? Näin. Tämmöstä pyöräilyä tällä kertaa, että nyt mä oon 8 minuuttia tällä vielä rullaillut tällä pyörällä. Ja tämmönen tapaus tällä kertaa, että nyt vaan musiikkia kuuntelee ja eikö kuntoilemaan kuntopyörällä. Ai että. Tämmöstä tällä kertaa. Kyllä talvella saa läskit kyytiä ja kunto pysyy kohdallaan, kun talvella rullataan tällä kuntopyörällä. Puoli tuntia, tunti, leffan verran tai jotain ja musiikkia kuunnellessani. Mukava se tässä kuntopyörää käyttää. Voin sanoa, että nyt on 5/5. Ehdottomasti 5/5. Ja vielä kerran huhhuh. Kyllä suosittelen hommaamaan kuntopyörä. Ei maksanut paljon mitään. Ei paljon mitään maksanut kuntopyöräni. Kannattaa ihmeessä hommata kuntopyörä. Jep. Ei sen kummempaa, että kyllä se tästä pikkuhiljaa lähtee ja tällaista. Niin tämmönen meikäläisen kuntopyörä nyt sitten on ja tää ei jää pölyttymään. Tällä vedetään niin, että lähtee ja kaikki on kunnossa. Ja toi on vähän tosta mutkalla toi puoli kuin tää puoli. Ja tämmönen tapaus. On se kyllä komea peli. On se kyllä komea. Nyt mulla on kuntopyörä. Yes. Sukat pyörii jo innolla jalassa, että kun kovat pakkaset iskeytyy, niin meikäläinen pyöräilee. Eikä tarvii mennä värjötteleen tonne ulos pakkaseen, jos on 25-30 pakkasta, niin yli 20 pakkaseen ei tarvii värjötellä tuolla pakkasessa, kun voi kuunnella musiikkia ja kunto kohenee. Yes. Ai. Nyt on 5/5, kyllä elämä hymyilee. Yes. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin meikäläinen ottaa tosta fillarin parvekkeelta ja lähden ulos pyöräilen, en tiedä mihin lähtis pyöräilemään, menkö Tampereelle asti vai mihinkö tässä pyöräilis, ottaisko tabletin matkaan, tämmöstä. Joo, ei meikäläisellä sen kummempaa, että katsotaan tässä ja näkyillään, niin ei mulla sen kummempaa, katsotaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.